Moikka kaikki! Elikkä nyt tulee tää, mikä tää on, Espanjan matkavideo. Mä en tiedä minkälainen tästä tulee, me ollaan nyt menossa kentälle. Mä en ole päättänyt, että minkälaisen, teekö mä semmosen pienen koosteen vai teekö mä semmosen My Week-tyylisen. Mutta nyt ollaan siis menossa kentälle ja meidän kone lähtee 2020. Ja nyt on maanantai. Yeah. Nyt me tultiin tosta turvatarkastuksesta. Ja nyt me ollaan tässä Tax Free, ostetaan jotain ja sitten mennään varmaan loungeen tai jonnekin vaan venailemaan, että toi kone lähtee tai ne alkaa toi... Mä en osaa puhua enää enkä vlogkaa. Mä en ole daily vlogkaaja, niin mä en osaa tätä enää. Niin että alkaa toi boarding. Ja olisiko tää jotain hyvä karkki? Oi. No niin, nyt etsitään karkkiin. Mä ollaan nyt loungeissa syömässä vähän se, tai no, syömässä croissantia ja juomassa kokista. Ja täällä me nyt sitten hengataan sen aikaa, että pitää lähteä portille. No niin, nyt on puolet matkasta mennyt. Tässä on vielä 2 tuntia. Me otettiin äsken Karibianiin, mutta meillä loppui akku tosta läppäristä. Ja siis mun nämä pudottaja, niin silmät on niin turvannut ja kaikkea oikeesti. Mun niin kuivat silmät ja ah. Mut tuolla on niinku auringonlasku. Se on ihan makea näköinen. Mä oon nyt jonkun verran kuvannut tuolla GoProlla. Mä en edes tiedä kuuluuks tästä videosta yhtään mitään. Siitä, että kun sanoin, että mä teen sen käsimatkatavaravideon. Joo, siis mä tein sen, mutta se ei siirtynyt mun koneelle. Ja sitten mulla ei ostettu, niin mä en ottanut sitä mun toista kameraa mukaan. Niin se on siellä muistikortilla, että se ei ole mulla nyt messissä täällä. Niin se ei nyt valitettavasti tule. Voi tehdä sen vähän jälkikäteen vaikka. No heipä hei! Nyt me ollaan autossa ja meillä on ihan hirveä vihreän värinen auto. Siis oikeesti kattokaa. Tämmö värinen vuokra-auto. Kivi kamala. No ainakin se erottuu tieltä sitten, kun kenelläkään muu ei tämmöset oksennuksen vihreät autoa. Okei, tää on tämmönen liman vihreä. No niin, nyt on eka aamu. Kello on ehkä jotain 9. Vähän väsyttää, mutta kattokaa mikä ilma. Siis ihan tosi niin upea ilma. Ei niinku pilveä ja ihan tyyntä. Ja kos vestää uimaa, mä haluan syödä jotain, mä oon kamala nälkä. Krista vielä tuolla mätänee tossa kasassa. No nyt me mennään altaalle, koska me halutaan uimaan. Ja tutsia. Me tultiin justiinsa nytten tuolta uimasta ja mennään salaa jossain vaiheessa tänään syömään tuohon vokkiin. Ei siis syödä vokkia, vaan semmosiin ravintolaan, jonka nimi on vokki. Niin pitää vaan katsoa, kun se on ihan sikahassuihin aikoihin auki, kun täällä on siesta täällä Espanjassa, niin sen siestan jälkeen niin se pitäisi aukeaa uusiksi ja sitten mennään sinne syömään. Se on niinku buffa. Siellä on kaikkea susia ja mereneläviä ja kaikkea, siis ihan kaikkea taimaalaista tämmöistä kiinalaista ruokaa. Täällä on niin lämmin oikeasti. Me tultiin altaalta ja... Oi. Meillä on muuten, mä en tiedä sanoiks meidän tässä videoa, mutta meillä on itse asiassa sama kämppä niinku tää eka viikko, mikä sillä yhdellä mun toisella videolla. Joo, niin tää on ihan sama kämppä, siellä on vaan kalustus vähän muuttunut, että mä sen takia nyt kuvaa niinku haustuoria. Koska ei oo mitään uutta. Oikeesti nää Espanjan apaimet on niin ihmeellisiä ja outoja, mä en ikinä saa käyttää näitä. Ai. Oho. Mä en jaksa nostella mun jalkaa.
Se on avain sisällä, meidän sisällä. Nyt me ollaan just ostamassa lippuja tohon noin ja meillä on 16.10 se meidän delfiinien tapaaminen, että me nähdään ne ja päästään niiden kanssa olemaan hetki. Ja sitten vaan hengätään täällä joku tunti, katellaan ympärille ja tsiikotellaan eläimiä. Ja täällä se tää päivä meneekin. Ja mä sit kuvaan GoProon niitä delfiinejä. Mä en oo nyt hirveesti vloggailla tai sillä tällä maailman kettunut GoPro-video, mutta mä oon laittunut rannalle. Me ollaan ehdinyt myös kai tohon meidän rannalle, mikä tossa on, mutta me haluttais ehkä sinne paremmalle rannalle, missä on isommat aallot. Niin me kelattiin, että me käytän ostaa semmoset pienet styroksi NS-surffilaidat tai mitkä liian onkaan. Sitten niillä vois mennä siellä aalloilla. Mutta joo, en tiedä tosiaan. Ja mä tänään menin ihan, laitoin bikinit alle ja sitten tää Aqualungin uimapaita ihan vaan sen takia, koska mä palaan ihan saman tien, varsinkin jos ollaan niinku beachillä ja mä oon koko ajan tuolla auringossa, niin mä vaan palaan, mun on pakko pitää tää. Ja sitten mulla on Nike Proot, niin kuin näette täältä varmaan, niin mulla on bikini alas alla ja sitten Nike Proot päällä. Sieltä mä teen ton haustuorin. Toista mä en tehnyt, koska tos mä laitun aikaisemminkin. Tässä nyt menee hetki ajaa sinne. Mä nyt kauaa, joku vartti, puoli tuntia. Ja nähdään sitä siellä. Eli nyt mä oon tässä villalla. Ja siis se on tän näkönen. Tästä ulkoa päin, että mä menen sisälle ja mä esittelen sen teille.
lähteä kiipeilemään. Mun GSM-paita, Nike Prot, ja sitten mä oon Converseilla. Ja sitten on GoPro mukaan, niin mä kuvaan siellä puussa, tai siellä kun kiipeillään. Ja mä koitan vaikka teippaa sen tyyli jonkin tähän. Tai käteen, tai jalkaa, en mä tiedä, olisiko siellä olisi paras. Mut kuitenkin teippaan sen johonkin kiinni ja sittenkin näette, minkälaiset siellä on. Tää on niin kirkasta. Niin siis tänään me vaan ollaan himassa tai täällä näin. Ja mä nyt tehdään jotain muslimilta jotain. Mut siis joo, mä en näe yhtään mitään täällä. Niin siis tänään me ollaan vaan himassa. Chillailla, otetaan aurinkoa, grillataan kai. Täällä on ihan sikakiva ilma. Mä vaan tiedän, mun varpaat on ihan sikakipeet. Eli sitten niinku lähtenyt nahkaa vähän. On kipeet. Ja sit mä oon tänään tän sormen lyönyt ja tän sormen. Sille et sitten lähtenyt nahkaa. Not kivaa. Ja tältä päivältä ei oikein varmaan tuu mitään ihmeellistä matskua, koska ei me tehdä mitään. Mennään huomenna, jos on hyvä ilma, niin sinne vesipuistoon. Ja me syödään vaan vesimeloni ja ollaan. Oi voi voi.
päivä. Me lähdetään joskus 10 illalla kentällä. Kello on nyt 9.21 aamulla. Me laitettiin herätys 9, että me jaksetaan tai silleen. Sitten nukahdetaan paremmin koneessa, kun herää aikaisemmin. Että tänään mä en tiedä, me varmaan vaan ollaan ja chillataan ja otetaan aurinkoa, viimeiset rusketukset ja sitten me lähdetään kentälle. Mä lähdetään lähteä kentälle, jotenka mä päätän tän mun Espanjan matka videon nyt tähän, koska mä en nyt viitti kuvaa koneessa, koska mä nukutaan todennäköisesti koko lento. Ihan vaan sen takia, että me saavutaan 6 aamulla about Suomeen. Meidän lento lähtee siis 0.55. Itse asiassa eikö se on kai vähän myöhässä jopa, eli me lähtee vasta yhden jälkeen yöllä. Jotenka toivottavasti tykkäsitte videosta. Se olisi ensi videoon. Moi moi!